erittäin hyvä sija. Ne on Fordin moottorin ympärillä onnistunut rakentaa erittäin hyvän auton. Ja Schumacherista näkee, kun tullaan reunakivien yli viimeisen päällä, auto luistaa. Schumacher tulee kyllä antamaan kovan painostuksen Sennalle ja Senna ei kovin... Oi! Senna vuorostaan. Senna ulos. Mitä nyt on tapahtumassa? Se on kaikki ajaa ulos ja... Senna ajoi suoraan yksinkertaisesti. Ja menetti tajuntansa tuossa tilanteessa, vaikutti siltä. Pää ainakin kypärä heilui. Senna osui seinään erittäin kovaa. Se ajoi suoraan tuossa mutkassa ulos. Ja nyt täytyy väitellä ruveta kysyä, mitä on tapahtumassa, että näin paljon onnettomuuksia sattuu koko ajan. Ai, sieltä on tulossa Lissier pahasti ulkokautta. Lippumiehiä nyt on kyllä siellä paljon joka paikassa, mutta... Nyt todella on pakko katsoa, että mistä oikein on kovin kauan kestää ennen kuin Senna saa apua. Miksi näin kauan? Siellä on lippumiehiä, siellä on kaiken näköisiä miehiä, mutta Senna ei tule kukaan auttamaan. Kerta kaikkiaan, onpa yllättävän kauan tuo tilanne. Mutta todellakin, nyt tulee punainen lippu ja tämä keskeytetään ja Senna... Joo, mutta tässä vaiheessa, niin kyllä se näköjään ihan... Pieni liike on. Kilpailu keskeytetään, että... Hyvät katselijat, seuraatte suoraa lähetystä Imolasta, Italiasta San Marinon Grand Prix ja nämä dramaattiset vaiheet yhä jatkuvat täällä Imolan radalla. Jonkinasteinen kirous vaivaa nyt Formula 1 ja mitä Sennalle tapahtui? Se aivan yhtäkkiä vaan ajo suoraan ja jotain tietysti autosta piti pettää, jotta se tolla tavalla ajaa suoraan hyvin. Samantapainen onnettomuus kuin eilen Ratzenbergillä. Kilometri aika. Se nähdään uudestaan nyt. Takapäästä tuli kipinöitä tuolla jo ennen mutkaisa. Auto menee aivan suoraan. Aina maallikot kysyy, että minkä takia kukaan ei jarruta tuossa vaiheessa. Sen takia, että siinä jarruttamiseen on aikaa. Silloin kun liikutaan noin 300 kilometrin tuntinopeudella, niin asiat tapahtuu niin nopeassa tahdissa, että ennen kuin kuljettaja tajuaa sen, että ollaan menossa suoraan, siinä vaiheessa se on nurmikolla ja hiekalla ja jarruttamisesta ei ole silloin enää mitään hyötyä. Jotakin auton vasemmasta takakulmasta murtui aivan selvästi. Sen takia, että sieltä tuli kipinöitä. Leikkurilla äkkiä kypärän hihnat auki, jolloin saadaan kypärä nopeasti pois ja he pystyvät arvioimaan Sennan tilanteen. Järkyttävä vappu autourheilussa. Seuraamme vielä hetken aikaa tätä tilannetta ja katsomme mikä on tilanne, ovatko autot jo tulleet varikolle, mihin autot kootaan. Nyt katselijat, tässä vaiheessa me pidämme tauon, koska noiden puiden välistä kukaan ei näe mitään. Nyt katselijat, tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen jälleen Italian Imolaan. Helikopteri on laskeutunut radalle. Kaikissa vauhtilajeissa on omat riskinsä, mutta on syytä todeta, että tällaista kukaan ei Imolan kilpailusta odottanut. Joka päivä, kaikkina päivinä täällä ovat päät painuksissa Williams-tiimin Pilttuussa. Perjantainen Rubens Barricellon ulosajo oli vakava. Eilen Ronald Ratzenberger menehtyi ulosajoon pian tämän paikan jälkeen. Eli tällä hyvin nopealla paikalla. Toivon mukaan saamme nyt jossakin vaiheessa vielä tämän lähetyksen aikana tietoa tuolta esimerkiksi Schumacherilta, joka ajoi hyvin lähellä Sennaa. Näkikö hän, mitä siinä itse asiassa tapahtui? Niin ikään me odotamme vielä JJ Lehtoa tänne selostuspisteeseen. Hän juoksi radan yli normaalilla tavalla, eli hän ei tuossa tilanteessa ilmeisesti lähtötilanteessa muuta kuin säikähti. Mutta tässä tilanteessa sitten tapahtui jotain enemmän. Emme puhu sen enempää, kun emme mitään siitä tiedä. Joka tapauksessa Sennaa valmistellaan siirrettäväksi tuohon helikopteriin ja sitä kautta lähimpään sairaalaan mahdollisimman pian. Eilen Focan presidentti eli Formula 1-autojen organisaation korkein virkailija halusi palaverin JJ Lehdon kanssa JJ:n hotellissa ja he istuivat puoli tuntia vaihtaen ajatuksia radan turvallisuudesta ja toimenpiteistä. JJ:n kertoman mukaan pari asiaa nousi esille.
yksi niin sanottu ilmatyyny, turvatyyny, airbag, jota Bernie Ecclestone kysyi, onko sellaisen kehittelyyn tarvetta nimenomaan niskan suojelemiseksi ulosajoja varten. Toinen tekijä, josta keskusteltiin eilen, oli se, että pitäisikö nuo korokkeet poistaa, jotta autot eivät lähde ilmaan siinä vaiheessa, kun ne joutuvat sivuluisuun ja tällä tavalla. Mikä on, Keke, sinun oma kannanottosi näihin ajatuksiin, mistä eilen Bernie Ecclestone ja J.J. Lehto keskustelivat? Korokkeiden poistaminen, siitä on aina keskusteltu sen takia, että nämä toimii myöskin samalla tavalla niin kuin lähtöramppina, niin kuin nähtiin eilen toissa päivänä Barrichello-onnettomuudessa. Toisaalta niitä ei valitettavasti voi poistaa sen takia, että on kilpa-autoilijan luonteen mukaista valita lyhyin mahdollinen tie, ja jos niitä ei ole, niin koko ajan tulee likaa ja hiekkaa tielle, joka sinänsä aiheuttaa oman vaaramomenttinsa, ja sen takia se ei ole mahdollista. Airbagista, eli tuommoista normaalista vastaavasta ilmatyynysysteemistä, mitä vakioautossa käytetään tai manttiautossa käytetään, niin siitä on useinkin keskusteltu. Ehkä suurin ongelma tämän hetken Formula 1 on se, että vaikka hiilikuiturunko on erittäin vahva, niin se on samalla erittäin kapea, koska kaikki jäähdyttäjät ja muut on takana ja ohjaamon molemmilla sivuilla on erittäin vähän sanoa tavaraa. Ennen siinä oli jäähdyttäjät ja kaikki muut oli paljon edempänä nykyisten aerodynaamisten sääntöjen takia. Ne väistämättä suunnittelijat vie ne niin taakse. Eli ehkä se kaikkein tärkein asia tällä hetkellä olisi määrätä tarpeeksi isot turvavyöhykkeet ohjaamojen sivuilla aivan samalla tavalla kuin ne on auton keulallakin. Hetkinen. Joku on vähän myöhässä, mutta on se oikeana päivänä liikkeellä. Kerta kaikkia. Siellä on Larus-tiimin auto. Miten se voi olla mahdollista, että hänet päästetään varikolta liikkeelle? Hän lähti nimittäin varikolta tästä ikkunalalta katsoen. Hän lähti tuonne ja varikolta päästettiin hänet menemään radalle. Käsittämätöntä. Siinä oli lähellä, että Larus, se kuljettaja, olisi törmännyt helikopteriin. No, tällä hetkellä on tietysti semmoinen kaos, niin henkinen kaos kuin muunkinlainen kaos, koska jokainen alkaa niin kuin pikkuhiljaa miettiä, että mihin tässä nyt ollaan oikein menossa. Tämä on kolmas tämmöinen pahempi kolari jo 3 päivään, kun niitä ei ole muuten nähty moneen vuoteen. Ja erikoista on oikeastaan se, että siihen ei löydy mitään teknistä syytä, siihen ei löydy mitään sääntösyytä, minkä takia autoissa yhtäkkiä on näin paljon murtumia, minkä takia näin paljon ongelmia tulee yhtäkkiä. Mikä on, nyt varmasti olet kuullut tuohon eiliseen Ratzenbergerin onnettomuuteen liittyen, niin selvityksen siitä, mitä siinä tapahtui? Ei sitä kukaan ole pystynyt toistaiseksi selvittämään. Siitä on olemassa TV-kuvia, jotka antaa osittaisia arvauksia. Jokainen tietää sen, että jotain autosta murtuu, kukaan ei tiedä mitä siitä murtuu. Aivan samalla tavalla me tiedetään, että Sennan autosta murtuu jotakin, mutta pystytäänkö me koskaan selvittämään sitä, mikä se oli, niin siihen mä en osaa vastata. Tässä on paljon puhuttu lehdistöhuoneessa varsinkin siitä, että menikö eilinen onnettomuus jollakin tavalla. Se ei mennyt kuljettajan kokemattomuuden tiliin, koska hänestä tuli matkustaja autoon tulevia. Silloin kun autosta murtuu jotakin, niin kuljettajasta tulee murto-osa sekunnissa matkustaja. Se on aivan samanlainen asia, kun lentokoneesta murtuu ja särkyy jotakin, niin ei se ole enää silloin ohjattavissa. Kilpa-auto on aivan sama asia. Se on se asia, jota kaikki kilpa-autoilijat sanotaan, jonka ne tiedostaa sen riskin ja jota ne pelkää suorastaan sen takia, että se on ainoa asia, johon kilpa-autoilija ei itse pysty vaikuttamaan. Kun tekee ajovirheen, niin silloin kun se virheen tekee, niin tietää jo, että nyt tarvitaan vastatoimenpiteitä. Sen sijaan kun autossa jotain murtuu, niin se tapahtuu yllättäen, se ei varota itsestään ja silloin kuljettajan reaktiot on aina myöhässä. Entäpä sitten jos ne ylipäätänsä on mahdollista. Uusi tulokastiimi. Puhuttiin myös siitä, että Simtek suhteellisen pienillä budjeteilla ajattaa täyttä kautta. Onko mahdollista, että tietyistä varmistustoimenpiteistä joudutaan tinkimään? En mä tiedä, joudutaan tinkimään. Voisi tietysti kysyä näin, että osataanko Uudessa Kaupungissa rakentaa yhtä hyvin autoja kuin Stuttgartissa.
Terveisiä vaan Uudenkaupungin. Joo, jolla mä en millään nyt viittaa niinku turvallisuusasioihin, vaan on ihan selvää, mitä suuremmat resurssit sulla on, mitä enemmän kokeneita ihmisiä sulla on, niin sitä parempia tuotteita sä pystyt rakentamaan. Jollakin Williams tai sanotaan esimerkiksi McLarenilla on joku 340 tuotekehittelyinsinööriä, jolla tietysti voidaan teettää yhtä sun toista. Pienellä tiimillä näin ei ole, mutta ei se välttämättä mikään haitta ole. Jostakin kaikki Formula 1-tiimit on aloittanut. Frank Williams on aloittanut pienellä tiimillä. Minä itse olen aloittanut kuljettajana pienellä tiimillä. Jostakinhan se on aloitettava. Mutta jos niin kuin lyhyt vastaus annetaan siihen, niin totta kai se on näin, että uudella tiimillä ja pienellä tiimillä tämmöiset riskit on suuremmat. Mutta nyt esimerkiksi on kysymys Williamsista eikä mistään pienestä yksistä parhaista. Patrick Head, Williamsin insinööri, on ehkä yksi kaikkein turvallisuustietoisimpia insinööreitä, mitä Formula 1 aina on ollut. Mä oon itse ajanut Patrickin suunnittelemia autoja 4 vuotta ja tiedän, kuinka paljon työtä siellä käytetään erinäköisiin rasituskokeisiin, pyöräripustuksien kanssa, ilkuitusiipien kanssa ja niin poispäin. Meillä on myös selostamassa Jukka Mills. Jukka, lähdepä tarkistamaan tilannetta sillä tavalla, jatkuuko tämä kilpailu ylipäänsä? Sekin saattaa olla nimittäin mahdollista, että tämä kilpailu keskeytetään kokonaan. Onko mahdollista, että kuljettajat voisivat tehdä tällaisen päätöksen? Siihen on tässä vaiheessa tietysti tältä selostamakopista hirveän vaikea ottaa kantaa. Meillä ei ole ne tunteet, mitkä kuljettajilla on tuolla maaliviivalla. Mutta sinä jos kuka tietysti osaat ajat edelleen. Miten tiimipäälliköt reagoi. Eilen 3 tiimiä lopetti aikaa jo kesken. Hyvin vaikea tietysti täältä käsin päätellä, mitä ratkaisuja henkilökohtaisesti tapahtuu. Minun aikana ei vissiin koskaan ole vielä Formula 1-kilpailua näin alkuvaiheessa onneksi mistään syystä keskeytetty tai jouduttu keskeyttämään. Tilastot tietävät kertoa ilmeisesti myös, sitten nyt en muista, mutta keskeytyksiä on ollut. No, Barcelonan kilpailu keskeytettiin aikanaan Stommelenin onnettomuuden takia, joka ei perustunut oikeastaan siihen onnettomuuteen, vaan siihen, että rataa ei pystytty saamaan toimintakuntoiseksi sen jälkeen enää. Kuitenkin nyt kun on ajettu vain 5 kierrosta, niin silloinhan tämä kilpailu eliminoidaan kokonaan, eli tästä kilpailusta ei silloin jaeta pisteitä eikä mitään muutakaan. Eilen puhuimme siitä, että Senna kävi itse tarkistamassa tuon Ratzenbergerin onnettomuuskohdan, että olisiko siihen paikalle kenties pitänyt saada renkaita. Tässäkin Senna ajaa suoraan betoniseinään, siellä ei ole renkaita. Joo, eikä saa ollakaan, niin kuin mä yritin eilenkin jo selittää siinä vaiheessa, kun sun se osumiskulma siinä Mika varmasti myöskin hakee tietoa. Totta kai Senna on kuitenkin Mikan viimevuotinen tiimikaveri ja sitten tietysti muutenkin, niin kyllä kaikilla, ei pelkästään kuljettajilla, meilläkin, niin tietysti alkaa olla tunnemaailma pikkusen sekaisin vähitellen, koska kyllä tämä aikamoinen rodeo on tähän mennessä ollut ja on aivan selvää, että Sennakin on loukkaantunut. Toivotaan, että ne on vähemmän vakavia loukkaantumisia. Se on kuitenkin selvää, että kilpailu ei jatku ennen kuin tämä helikopteri tulee takaisin. Eli tässä on joka tapauksessa taukoa. Ja täällä on käytetty 2 helikopteria näköjään koko viikonlopun ajan. Säännössä määrää, että radalla pitää olla helikopteri, ennen ei voida ajaa. Eli se teoriassa voisi tietysti olla, että se jatkuu sen toisen helikopterin turvin. Tässä on nyt Schumacherin autosta kuva ja tuossa näkyy, kuinka Senna menee aivan suoraan. Mutta jos katsotaan tuota seinää, esimerkiksi sitä kulmaa, niin siinä on aika suuri kulma, jolla se osuu sinne seinään. Ja sen takia auton oikea etukulma ottaa sen suurimman tällin vastaan ja sen jälkeen myöskin takapää. Hyvin vastaava onnettomuus ihan samassa paikassa kuin Bergeri. Bergeri meni vielä enemmän nokka edellä silloin. Ja tässä Sennan omasta autosta. Ei joku Damon Hillin.
Tampurello on mutka, joka ajetaan kuutosvaihteella täysillä. Se on mutka, jota on 15 vuotta jo periaatteessa pelätty juuri nimenomaan materiaalirikkomuksien takia. Bergerille se kostautui muutama vuosi sitten etusiiven rikkoutumisen vuoksi.